Sitten seuraava juttu varten tarvitaan kynä ja paperia. Joo, niitä on siellä laatikossa. Ai täällä, jaha, no. Hetkinen. Joo, täältähän näitä löytyy, mutta mikäs karvakäärö täällä laatikon nurkassa on? Ei ole tietenkään siivoja taas siivonut kunnolla sitä. No se on selvä, ei tietenkään, mutta ei se mitään, minä heitän tuon karvakäärön roskalaatikkoon vaan täältä. Kuule, viittiks tsiikaajatkä, että samalla niin kuin epähuomiossa paiskaa henkees roskalodiuun? Mitä? Onko se Papuka ja Pula-aho täällä Piirongin laatikossa? Jep. Hyvä, hei vaan! Tervetuloa takaisin, Pula-aho. Me jo luulimme täällä, että te katoisitte sentien yleisriihen mukana. Älä nyt yritä vaihtaa puheenaihetta. Vai että jos paiskais ton karvakäärön roskakoriin, kun ei ole sattunut kimulit sitä siivoon. Annas kun mä vähän tsiikaan sun pärstääs. No, mitä siinä on katsomista? No mä vaan funtsaan, että tarvitseeko susta ottaa uusi passikuva, jos toi nenä rupee ujona vetäytyyn pikkuhiljaa niskan puolelle. Vai onks sulla entinen passikuva mukana, niin mä tsiikaan saaks siitä näköisen rutistelemalla. Eiköhän nyt sentään tuota... Ei, mistä sarvasit? Tiedäks, et isompikin kuin sä on tullut hiljaiseksi yhdellä lyönnillä? No, eikä nyt sentään yhdellä lyönnillä. Jep, mä löin puhelimen kiinni. Ahaa! Eiköhän Pula-aho vaihdeta puheenaihetta. Sanokaas, missä te, Pula-aho, olette piileskellyt siitä saakka, kun yleisriihi myytiin? No kato, mä funtsasin, että mä rupeen nyt vihtoinkin eläimeksi eläinten pariin. Ja mä tuumin, että mä vaihdan välillä alaa ja rupeen niinku käeksi. Se on niinku sydäntä lähellä. Mut tiedäks, kyllä jatkuvasti käkenä oleminen vaatii rautasta fysiikkaa. Kuinka niin? Sun kuule pitäis päästä etuskuntaan kyselijäksi. No kato, kun mä olin ollut vasta viikon käkenä, niin mä meinasin jo hajota. Hajota, kuinka niin? No kun joka paikka vapisi niin, että rupes niitit aukeen. Mut sitten mä ryömin plastikpussiin vapiseen, ettei pääse osat katoon. No sepäs oli jytinä. Teillä on, Pula-aho, ilmeisesti aivan ihmeellinen taito eläytyä kuhunkin osanne. Älä muuta viserrä, hei. Mä olin 3 päivässä eläytynyt niin käkenä olemiseen, että mä rupesin funtsaa jo uutta tuunia. Tiedäks mitä? En. Niin. Tää kysymys olikin ihan vaan retorinen. No mä kävin repimässä yhdestä käkikellosta käen ulos ja sanoin, että annahan kun vanha vähän näyttää. Mä selitin silleen, että oot sä jätkä niin kankistunut kaavoihin, että et sä pysty muuta kuin kukkuu ja sit sä lyöt taas luukun kiinni. Kato, vanha kun rupee, niin se hyppää kello 12 kellon päälle ja panee pari varvia tsaata ja heittää sitten pari jättiläistä minuuttiviisorissa. No, meinasitte siis, että käkikellon rintamalla pitää saada uudet tuulet puhaltamaan vai? Jep. No ja sen jälkeen, kun sitten vanha ryömi kellon ja rupesi toimimaan käkikellon käkenä? Jep. Mut viittiks kuule kertoa, kuka aisapää yleensä on käkikellon suunnitellut? Siellä sisällä ei kato tiedä olleskaan paljonko klokku on. Mun piti vähän väliä kurkistaa luukusta kelloa, et tietäis koska pitää kukkua. No käyhän se tietysti niinkin. Jep, mut kun ne ihmiset rupes siellä huoneessa möykkää, et mitäs se käki siellä kurkistelee joka minuutin päästä. Luukku umpeen tammapaa haulikolla. Oho. Vai oli noin vihainen isäntä? Jep, mä rupesin funtsaa, että mistä ihmeestä se entinen käki ties, koska pitää kukkua. Mut sitten mulla leikkas. Mä rupesin laskeet 1, 2, 3, 4, 5 ja sitten kun on 60, niin mä tiedän, että minuutti on taas veks tästä elämästä. No sehän oli hieno keksintö. Niinhän sitä luulis tossa iässä. Mä en ollut vielä kunnolla päässyt alkuun laskemisessa, kun se jäkälä tempas luukun auki ja karjasi turpa kiinni siellä kellossa. Tää on tietääkseni käkikello eikä mikään laskukone, vai onks tää? Ja jos on, niin laskeeks tää jakolaskua myös? Ja sit se pamautti luukun kiinni, että mun pyrstö nuljahti rattaitten väliin. No sehän oli kaameen vakava tapaus. No ton sä tajusit viksusti. Mä kattelin hetken, kun sulka kerrallaan mun peräsimestä rupes pyöriin rattaiden välissä. Mä funtsasin, että tässä vaiheessa ehkä voisi olla paikallaan pari värssyä avunhuutoja vorte vortissimo. Mä rautin luukkua pyytääkseni apua, mutta silloin se jäkälä karjasi, että mähän varoitin jo kerran ja pani haulikolla niin, että tapeetti hajos kellon ympäriltä. Ja se möykkäsi, että tämä ensimmäinen on vaan niinku tämmönen varoituslaukaus, mutta toisella kerralla siirtyy kellon kohdalta 2 neliöä seinää naapuriin. No eipä olisi mielellään ollut tuossa tilanteessa Pula-aho housuissa. En mäkään niissä enää ollut. Siellä ne mun pökät pyöri rattaiden välissä. No mitä te sitten teitte? Säpä sen sanoit. Mä heittäydyin aluksi kylelleni vähän funtsaa ja tempasin hermosavut. Aluksi mä kysyin itseltäni, että mitä mä nyt teen, ja vastaus oli kielteinen.
jos mä kohta A rautan luukkua, niin se dorka lataa molemmat putket mun keuhkoihini. Sillä kohta B muuta kautta ei pääse ulos, koska kohta C käkikellossa ei ole keittiön ovea. Ja jos mä taas en, kohta D, pian kuku, niin kohta E, se suuttuu ja kohta F hajottaa kirveellä koko klokun. Oho, ei siis ollut mitään pelastusta. Sä löydät aina niin helposti asian ytimeen. Mulla oli onneksi vielä lestin pohjalla tippa käen alkuainetta. Siitä mä tulin sentäs sen verran rohkeiksi, että mä ajattelin, että syrkkelöidään tota jäkälää vähän katsantoelimistöön. Ja niin mä potkasin luukun auki ja karjaisin, että kansalaiset, meet porjare! Hyvä Pulaho. Onnistuiko viilaus? Jep. Mä olin funtsannut psykologisesti ihan oikein. Siltä valahti vasen silmä sentin verran poskelle ja se ähkäset Ja mä jatkoin. Kun te tänä uutena vuotena luotte katseenne taaksenne menneisyyteen ja samalla se jäkälä vilkas taakseen. Ahaa, ja... Minä ymmärrän. Ja silloin teitä vietiin vai? Vissisti, eikä ole tuotu vieläkään. Ja minä epäilen, että silloin te varmaan saitte tarpeeksi ne käkenä olemisesta. Niks? Mä vaan jatkoin ja lopuksi mä olin jo parempi kuin alkuperäiset. Ja oikeet kädet rupes tuleen kateelliseksi. Ne oli lopulta niin kateellisia, että ne löivät mut tosikäkien ritarikunnan ritariksi. No eikä nyt kateellisia olleet, jos kerran ritariksi löivät. Jep, mut ne kato löi halolla.